Tervepä terve, TG täällä taas, pitkästä aikaa. Noniin, elikkä mä olin pitkään poissa, hyppäsin takaisin mikseriin ja no, rip. Tosiaankin rip. Mut joo, ei sitä sen enempää. Tänään meillä on aiheena, mitä kannattaa, mitä ei kannata tehdä, kun aloitatte striimaamista. Striimaaminen on erittäin suosittu taiteenlaji nykyään, nykypäivänä. Ja kaikkea ihan ei kannata ottaa. Mitä muut tekee. Vähän kahvia tässä välissä. Jos olet ollut jutella mun kanssa lisää, mut löytää Twitchistä. twitch.tv/tg33. Ja mä striimaan aina maanantaista perjantaihin 8-9 alkaen. Jos olet ollut juttelemaan, tulkaa sinne juttelemaan lisää. Linkkiä tuohon alapuolelle. Sitten hypätään itse ensimmäiseen asiaan. Okei, eli numero yksi. Follow for follow. Follow for follow. Joku tulee teille sanomaan chattiin, että ai että, tässä on sulla mahtava kontentti. Ja mitenkä olisi, että follow for follow. Älkää langetko ansaan. Se ei vietetä minnekään. Saatte teidän katsojalukuja kasvatettua. Kyllä, joo, mutta mitä te teette jollakin 50 000 katsojalla, jos teillä on vaan 20 katsoja? Tai, no siinä vaiheessa pitäisi olla 20 katsoja ainakin, mutta okei, puhutaan vaikka 500 seuraajista, mutta teillä on vaan 5 katsojaa. Ette te tee sillä luvulla mitään silloin. Eli älkää langetko ansaan. Lansaan? Mikä sana on lansa? En tiedä. Okei, sitten hypätään numero 2. Aloittakaa YouTube tai joku toinen sosiaalisen mediakanava, minkä kautta kasvatatte teidän yleisöä. Hankitte sieltä sitä ja siirrytte sitä, niin kuin minäkin tein tässä nyt, YouTube-kanavaa. Ja toivon, että jotkut tulisivat tätä kautta Twitchiin katsomaan sitten ja keskustelemaan asioista lisää siellä. Koska silloin te pystytte livenä keskustelemaan mun kanssa asiasta. Sitten mitäs meillä on seuraavana? Numero 3. Striimin aikana älkää katsoko katsojalukuja, koska silloin te keskitytte numeroihin ja se voi viettää teidän moodia alaspäin. Okei, kuvitellaan. Te olette striimaamassa, teillä on, te vilkaisette sitä katsojalukua. Okei, te näette, ei vitsi, jes, mulla on 10 katsojaa. Oh yeah! Te jatkatte pelaamista ja olette silleen, katsotte 15 minuutin jälkeen uudestaan ja huomaatte, että teillä on enää vaan vaikka 5 katsoja. Niin totta kai teidän muuri laskee alaspäin, että mitä te olette tehneet väärin ja näin. Ei kannata siis. Pitäkää numerot piilossa itseltänne. Josta päästään seuraavaan aiheeseen. Numero 4. Striimin jälkeen katsokaa tilastoja, seuratkaa niitä edellisiä lähetyksiä ja etsikää niitä kohtia, missä te voitte parantaa itseänne, missä te voitte parantaa teidän striimiä. Jos te näette vaikka siellä semmoisen kohan, te katsotte sitä, että okei, tossa mulla on ollut 20 katsoja ja tossa se on tippunut 15. Selatkaa sitä teidän entistä lähetystä ja kahtokaa, mitä te teette, niin kuin, mitä te olette tehneet, se katsojaluku laskee. Siinä on vinkki siihen. Esimerkiksi itse voisin parantaa sosiaalisen median taitoja. Ja sitten mä voisin lisätä striimiin vaikka jonkun, puhutaan vaikka joku chattipeli, mikä aktivoisi ihmisiä enemmän tekemään sitä. Semmoisia asioita mulla olisi esimerkiksi nyt parannettavana. Okei. Ja viimeisenä numero 5. Älkää verratko teidän tilastoja, seuraamislukuja, katsojalukuja, tilauslukuja, mitä tahansa, muihin striimaajiin, ystäviin, isompiin, mihinkä vaan. Älkää tehkö sitä. Sen sijaan, mitä te voitte tehdä, on ottaa vaikutteita esimerkiksi isommista striimaajista. Joku semmoinen, heillä on joku semmoinen persoonallisuuden piirre vaikka esimerkiksi, puhuvat erittäin hyvin. Tai pitävät semmoisen niin kuin oikein
niillä on sitä energiaa niin kuin muille jakaa. Ottakaa sitä vähän, kokeilkaa sitä, että miten se toimisi teillä, toimiiko se teillä. Ja silloin teillä lähtee kanavan nousu. Älkää ikinä muokatko itseänne, tai siis sitä, että te olette se, te teette sitä, kun te teette, että te olette omaa ittenne, mutta te voitte ottaa vähän vaikutteita muista, ja yleensä se toimii. Lyhyesti vielä, follow for follow ei ikinä. Muun kanavan aloitus, joku YouTube, Twitch, jos te teette YouTube-konttia, niin Twitchin kautta sitten tänne. Älkää katsoko katsojalukuja, seuratkaa tilastoja ja älkää verratko muihin striimaihin itseänne, vaan teillä on oma polku kuljettavana. Sitten vaan ottakaa niitä vaikutteita muista striimaista. Näin. Tämä oli lyhyt video tämmönen. Jos te haluatte lisää, niin pistäkää kommenttia alas. Jos tykkäsitte tästä, painakaa sitä peukkua siellä. Ja tosiaan, jos haluatte keskustella lisää aiheesta, mut laitetaan Twitchistä aina maanantaista perjantaihin 8-9 alkaen, riippuen tietysti töistä, mitenkä siellä mitenkä hullua töissä onkaan. Se riippuu aina vaan siitä. Joo, semmoista tällä kertaa. Mitäs mulla oli muuta? Ja tosiaan, pistäkää kommenttia myös siitä, auttaako tämmöistä asiat oikeasti teitä? Oletteko te kokenut tämmöisiä? Mitenkä te olette kokenut tämmöistä asiat? Koska näistä asioista voi olla eri mieltä ja saa olla eri mieltä. Nämä on semmoisia asioita, mitä mä itse olen poiminut tässä 3 vuoden aikana, kun mä oon tehnyt striimausta. Ja nämä on mun mielestä semmoisia asioita, mistä kannattaa puhua myös. Ja näistä meidän kanavalla mun kanavalla puhutaan paljon. Koska on erittäin paljon uusia striimaajia. Sä voit olla just se, joka katsoo tätä videota, uusi striimaaja. Sä oot miettinyt sitä, että aloittaisinko mä sen. Mitä mun kannattaisi tehdä sitten? Mutta tosiaan, pitäkää hauskaa. Striimailkaa. Kokeilkaa neuvoja. Ja mä kiitän. Mä kuittaan. Se on morjesta.